Toisen asteen yhtälöksi sanotaan tämän näköistä yhtälöä. Lähtötilanne voi olla erinäköinen, mutta jos se saadaan sievennettyä tämän näköiseen muotoon, että siellä on vasemmalla puolella tuommoinen toisen asteen polynoomi, eli tuossa vaaditaan, että tuo a on eri suuri kuin 0, muuten siellä jos toisen asteen polynoomi ja vasemmalla puolella, oikealla puolella pitää olla 0. Tässä on nyt esimerkkejä toisen asteen yhtälöistä. Tätä ensimmäistä yhtälöä sanotaan täydelliseksi yhtälöksi sen takia, että siinä on tämmöinen täydellinen toisen asteen polynoomi. Eli sieltä löytyy sekä tuo x toiseen termi, x-termi että tämmöinen vakiotermi. Ja nämä kaksi muuta on nimeltään vaillinaisia. Eli ne on toisen asteen yhtälöitä kyllä, koska niissä on tuo x toiseen termi, mutta tästä keskimmäisestä puuttuu tuo vakiotermi c, eli itse asiassa sen paikalla on silloin 0. Ja tästä alimmaisesta puuttuu tuo keskimmäinen termi, missä x-potenssi on 1. Eli tätäkin sanotaan sitten vaillinaiseksi. Toisen asteen tämmöinen täydellinen yhtälö ratkaistaan ratkaisukaavalla, joka on seuraavan näköinen. Eli tämän näköinen on ratkaisukaava. Eli tarkoittaa sitä, että siitä toisen asteen yhtälöstä pitää löytää nämä kertoimet a, c ja p ja sitten osata laittaa ne tähän kaavaan. Tuo plus-miinusmerkki tuossa kohtaa tarkoittaa sitä, että tälle voi tulla kaksi ratkaisua, eli tuolla plusmerkillä tulee toinen ratkaisu ja sitten miinusmerkkiä käytetään toisen ratkaisun laskemiseksi. Tämä ratkaisukaava sopii kaikkien toisen asteen yhtälöiden ratkaisuun, mutta käytännössä sitä kannattaa käyttää näihin täydellisiin yhtälöihin. Nuo vaillinaiset saadaan ratkottua muillakin keinoilla. Tuo plus-miinusmerkki siis tuossa kaavassa aiheuttaa sen, että toisen asteen yhtälöllä voi olla on maksimissaan tämä 2 ratkaisua. Mutta voi olla, että sille ei ole yhtään ratkaisua tai ratkaisuja on vain 1. Ja se, että montako näitä ratkaisuja on, niin siihen itse asiassa vaikuttaa tämä juuren alla olevan lausekkeen arvo. Eli silloin, kun tuonne juuren alle tulee positiivinen luku, niin tällä plus-miinusmerkillä on merkitystä, eli saadaan 2 erilaista ratkaisua. Mutta jos käy niin, että tuonne juuren alle tuleekin 0, eli tämä lauseke tässä on 0, niin silloin vaikka käyttäisi tuota plusmerkkiä ja miinusmerkkiä, niin kummastakin tulee sama ratkaisu. Eli silloin sanotaan, että ratkaisuja on 1. Ja sitten jos tämä juuren alla oleva lauseke on negatiivinen, niin silloin tälle toisen asteen yhtälölle ei tule yhtään ratkaisua, koska neliöjuurta tuosta negatiivisesta luvusta ei ole määritelty, niin sieltä ei tule mitään lukua ulos.